Tervehdys kaikki Applen ystävät ja tervetuloa MacMaan viralliseen iPhone 6 unboxing-videoon. Tässä meillä on uunituore iPhone 6 paketti. Tämä on se pienempi malli 4,7 tuuman ruudulla. Niitä isompia plusmalleja on huomattavasti vähemmän liikenteessä. Ja onnekkaimmat ovat luonnollisesti jo omansa kaupasta hakeneet. Tässä on 16 gigan malli meillä. Ja tärkeintä tietenkin on, mitä siellä sisällä on, mutta tarkastellaan tämä paketti nyt ensin. Tämä on vielä tavallistikin pelkistetympi. Tässä on kannessa on vain tällainen kohokuva puhelimesta ja sitten logot sivuilla, mutta katsotaanpas mitä täältä sisältä löytyy. Täytyy olla tarkkana, ettei pudota. Näin pöydän päällä se on huomattavasti vähemmän riskialtista. Näin neitseellinen puhelin löytyy sisältä. Ja laitetaan siihen ensimmäiset sormenjäljet hetken päästä. Joka pitää tarkastaa, että mitä muuta täältä paketista löytyy. Latausjohto, virtajohto ja uudet kuulokkeet kotelossaan. Omana löytyy myös kotelon takaa. Ohjekortit ja muut tiedot sekä pakolliset tarrat. Näin. Sitten itse puhelimeen. On se kyllä komea. Näin. Tuntuu hienolta pidellä sitä omissakin käsissä ja toivottavasti mahdollisimman monet pääsevät kokemaan tämän pian itsekin. Kiitos katsojille.